pohjautuu pelin tapahtumien tapahtumien niin ympärille. Eli siis, että Natein näitä suhteita muihin hahmoihin niin pelin tapahtumien ulkopuolelta ei ole kovin tärkeitä. Ja se teki mun mielestä siitä hyvän, koska siinä keskityttiin siihen peliin ihan satasella. Että siellä niinku tapahtumat kaikki, niin ne oli niinku, että sä saat keskittyä siihen aivan satasella. Mutta se missä tuo oli, niin sen tarina oli hyvä, älkää siitä mua, älkää ymmärtäkö siinä väärin. Mutta niin sen tarinan kerronta, se jäi niin vajaaksi. Se tarinan kerronta, se oli täynnä aukkoja, asioita, jotka olisi pitänyt selittää paljon paremmin. Ja se, mutta se tarina oli hyvä. Se oli hyvä, mutta sitten niin se itse kerronta, se jäi niin, siinä, se oli hyppyjä ympäri paikasta paikkaan, asioita, joita ei selitetty kunnolla, ja osa pääpahikset jäi tosi etäisiksi. Niihin ei oikein päässyt käsiksi, ei ollenkaan. Joten sen pohjalta se jäi. Se oli vaan pettymys. Se ei vaan tarjonnut sitä, mitä mä olisin odottanut Unchartedin pystyvän. Ymmärrettävän sen tietysti on, koska siellä oli jotain draamaa siellä itse pelistudiollakin. Amy Henning, joka oli tunnettu Unchartedin tämä tarinallisesti, niin vastasi Unchartedin tarinasta pääosin, niin hän lähti ja hänet korvattiin Walking Dead, ei Walking Dead, mitä vittu? Tämä siis, niin The Last of Usin, täällä tarina herrasella. Mä en muista, oliko se Neil Druckmann, kö? En muista tarkkaan, mutta joku se hänet sitten korvas. Ja sitten, no tarinasta sitten tuli mitä tuli. Ei kovin, tai tarinan kerronnasta tuli sitten mitä tuli, ei kovin hyvä mun mielestä. Mutta eihän se peli niinku huono peli ollut. Se oli vaan hieman pettymys. Se ei pystynyt tarjoamaan sitä, mitä Uncharted 1, 2 ja 3 pystyi tarjoamaan. Tiukkaa seikkailua ja ja tosiaankin, kaksi muuten mitä siitä puuttu, oli niin isot setpiissit. Eli siis ei mitään niinku junan päällä seikkailua, ei hajoavia lentokoneita, palaavia niin kartanoita tai niinku, niin uppoavia laivoja. Tollaisia niinku, tollaiset puuttuu sitä. Olihan siinä niinku osa semmoista ihan niinku tiukkaa tilannetta, mutta niin ne ei yltänyt aiempien Unchartedien tilalle. Ja plus se, mitä mä oon Unchartedissa, yksi tosi asia, mitä mä oon rakastanut Unchartedissa tosi paljon, se, miten yliluonnolliset asiat on osa sitä. Tuossa ei ollut mitään yliluonnollista. Siinä oli omat mysteerinsä, mitä siinä sitten niin sillä niinku kasvatettiin niin pelin myötä, mutta niin ne ei missään vaiheessa niin kuin yltänyt lähellekään niin kuin sitä, mitä niin kuin Uncharted, niin esimerkiksi kakkonen tai ykkönen pystyi tarjoamaan. Sellaista ne ei vaan pystynyt tarjoamaan. Mutta sitten olihan siinä pelissä tosi isojakin pluspuolia, esimerkiksi grafiikat, aivan uskomattomat, parhaat ikinä missään pelissä. Ihan niinku kädet alas. Se oli kaunein peli, minkä mä oon koskaan nähnyt graafisesti. Sitten toinen hyvä juttu oli gameplay. Se oli aivan hunajaisen sulavaa. Ja mä en oo vielä onlinea niin pelannut siinä oikeastaan ollenkaan. Mutta mä oon sitä betaa kokeillut ja se oli, sen mä tiedän, se on tosi hyvä. Niin sitä odotan, että mä pääsen siihen käsiksi. Ja sitten tarina oli hyvä. Tarinassa oli idea. Ja sitten hetkonen, miksi meillä ei ole kypärää päässä? Mä sanoin, että sankarit ei käytä kypärää, mutta nyt on vähän pakko. Tää on aika lailla juttu, joka meidän pitää tehdä. Niin sitten toinen oli hyvä, niin level design oli paljon avonaisempi kuin muissa Unchartedissa. Siellä oli paljon tutkittavaa ja paljon asioita, joita sä pystyit niinku. Sitten oli niinku kaikkia niinku sellaista niinku pikkujuttuja, joita niinku ei muissa Unchartedissa pystynyt tekemään. Se oli hyvä lisäys.
sellaiset. Mutta sitten loppujen lopulta mä toi kyllä jäi muiden Unchartedin varjoon. Se tarinan kerronnan aukot oli vaan niinku yksinkertaisesti ja muut tommoset pikku puutteet, ne vaan niinku pudottaa. Mutta loppujen lopulta, siinä missä niin muut Unchartedit yltisi varmaan siihen 10 ja 9 niin kouluarvosanaksi, mä antaisin tolle ehkä jonkun 8 miikan. 8 miikka tai 7, no joo, 8 miikka olisi se niinku mitä mä sille antaisin. Se oli niinku hyvä peli, mutta jos niinku joku kysyisi multa, että joku joka ei ole koskaan ennen pelannut Unchartedia ja kysyisi multa, että kannattaisiko toi peli hommata, niin mä sanoisin, että ei. Ei kannattaisi. Jos et sä ole koskaan pelannut Unchartedia, niin tuohon kiinni päämisen olisi tosi vaikeet. Siihen olisi tosi vaikea päästä käsiksi tarinallisesti ja kaikkea, koska toi oli tosi vahvasti liitty niin asioihin, jotka niin aiemmista peleistä ja sitten niin Nathan Drakein eli päähahmon historiaan liittyy tosi paljon toi. Ja jos et sä oo pelannut aiempia Unchartedia, etkä oo pelisarjan suuri fani tai siitä paljon tiedä, niin mä sanoisin, että älä homma. Se ei oo vörtti. Mutta taas, jos sä oot Uncharted-fani ja niin mietit, että kannattaako tuo homma, tai mä sanoisin, että kuitenkin, että hommaa kuitenkin. Vaikka siinä ei saattaa olla jotain pienet omat vikansa, niin se on silti Unchartedia lisää ja no niin, kuka nyt ei halua sitä lisää. Joten. Ja sitten toinen hyvä juttu siinä pelissä oli se, että se oli täynnä fanservice. Se on sitten niin pikkujuttuja lisätty muista peleistä, semmoisia, että pystyy nää edellisessä pelissä olleita aarteita löytyy siitä, niin se oli hyvä lisä. Se pystyi pelata jopa Crash Bandicootia. Se oli loistava lisä siinä. Se on sitten fanservice, semmoista hunajaista. Se oli siisti. Että juu, sellaista. Yksi pelihän, joka on mulla niinku, mä tuun vielä hommaamaan, on Gargoyle Sentinel. Tähän on. Eihän se meihin tee mitään damakea, enkä mä tee siihenkään kyllä mitään damakea. Mutta siis, että niin se joku peli, jonka mä tuun ainakin hommaamaan ihan lähiaikoina varmaankin, on Ratchet & Clank Rebootti. Ja siitä mä veikkaan, että siitäkin mä tuun puhumaan sitten, kun aika koettaa, mä oon pelannut sen läpi ja saanut sen käsin ja pelannut sen läpi, niin sitten mä tuun siitäkin selittelemään asioita. Heavy armoria tulee ankarasti lisää. Ja one-handediäkin pikkuhiljaa. Kohta saadaan leveliä ja saadaan smithingia lisää. Koska smithingia mä haluan, koska mä haluan kuitenkin niin pystyä niin tekemään kaikki mahdolliset armor-tyypit. Täällä ei oo mitään. Joten jatketaan matkaa. No vitun serana! Niin. Että Ratchet & Clank on semmonen peli, jonka mä tulen tämän vuoden aikana hommaamaan. Sitten mulla on ollut se mielessä käynyt sellaisetkin niin pelit kuin semmonenkin peli kuin Dark Souls 3. Tosi paljon hyvää olen kuullut siitä pelistä ja itse tykkäsin Bloodborneista aivan kyrpänä. Joten itellä on tullut sitten, pitäisikö kokeilla. Koska Soulsborne-pelit on saanut tosi paljon hyvää niskaansa viime aikoina. Ja on itse tykkäsin Bloodborneista, joten miksei mä tykkäs Dark Soulsiltakin. Niin, että sellainen on hankinnassa varmaan. Siitä kullat ja garnetit mukaan. Noin. Se on. Ei oo elävä, ei oo elävä. Olipas! Huijasit! Kuole. Niin sitä minäkin. Noin, meillä on paljon jalokiviä mukana. Sitten täältä.
Vampire Royal Armor ja Silver miekka. Ne lähtee messiin. Sitten ei oo mitään muuta, joten käännetäänpäs tätä. Mikäs se oli? Ah, jotain varmaan. Mutta sen jälkeen ollaankin kohta jo Soul Cairnissä. Vain muu enää yksi pusle. Jäljellä tai no pusle ja pusle. No niin, Serana. Tuleeko sieltä? Look at this place. This has to be it. I knew she was deep into necromancy. I mean, she taught me everything I know. But I had no idea she had a setup like this. Look at all this. She must have spent years collecting these components. And what's this thing? It's a dragon bone. I'm not sure about this circle, but it's obviously something. Let's take a look around. There has to be something here that tells us where she's gone. My mother was meticulous about her research. If we can find her notes, there might be some hints in there. I remember she used to keep a small journal. See if you can dig it up. Niin. Sitten yksi juttu, jonka myös niin tässä on tapahtunut tässä, kun mä pelaisin. Mä löysin Daedric Greatswordin. You did? Let me see them. I only know what she told me. She had a theory about soul gems, that the souls inside of them don't just vanish when they're used. They end up in the Soul Cairn. The Soul Cairn is home to very powerful beings. Necromancers send them souls and receive powers of their own in return. My mother spent a lot of time trying to contact them directly, to travel to the Soul Cairn itself. That circle in the center of the room is definitely some type of portal. If I'm reading this right, there's a formula here that should give us safe passage into the Soul Cairn. A handful of soul gem shards, some finely ground bone meal, a good bit of purified void salts. Oh, damn it. We're also going to need a sample of her blood, which, if we could get that, we wouldn't even be trying to do this in the first place. Hmm, not bad. We'd better hope that's good enough. Mistakes with these kind of portals can be gruesome.